laittaa sit sellainen stillikuvan homma. Ottaa kuvia tai miten ne saisi. Nyt mä laitoin noin seukkaaksi. Sitten kihlajaisista tulikin hää. Miksi ei edes ei, kun otetaan vähän sen pois tää seikkailla jostain Norjan kautta. Eli joku tunti 10 ehkä. Ai 3. Tää on ekstra. Millaista on tulos? Katsotaan. Tästä on tänne kotiin kotiin. On tämmöstäkin pöydää. Niin. Sä oot hyvin. On niitä kaikki mantukoita. Osh hei olkaa utsi. Siis tää on ihan ihme. Meidän toinen kerro oikeesti, että nekin aina nuhottu heitä meitä pois peilulta. Täällä on muuten ihan sairaat niin käyryt. Elä, ota nyt taas kuiva. Kyllä. Se oli mun ainoa chanssi koko matkalla. Ollaan kartalla, kun mä oon nähnyt niitä lafoita. Sortsit terassa laskettelee ja murtsikkaa. Eikä? Kyllä. Hei vain kanssamatkustaja, että voi käydä meidän Opu Dancers Facebook-ryhmästä hienoa kuvaa meemin katsomassa. Ja sitten blogiin, jos haluaa jotakin kuvia tai mitä vaan, niin sitten jotenkin niin saadaan hauskoja juttuja sinne. We're arriving in Karikasniemi. We will aim to make the stop 45 minutes. Let's see how it goes. Mitä se edes on? Se on kalastusväline. Kiitos. Sitä. Me puhuttiin tästä. Siis omaa. Jos ei ole laseapas, mä en näe. Taikasaapäiden juo, niin siinä oli 3 eri juonta. Mun ja Meeri ja Matin. Ja ne kaikki yhdistyi siinä videolla. Ja tulos oli sitten tuollainen juoni. Multispektaakeli. Ja sitten, koska ne on taikasaappaat, niin voi ilmestyä mistä vaan. Niin, me haettiin semmoista, että voi semmoista illuusiota. Se on hyvä, kun... Vähän on heikoilla. Mobiililla pääsee siis aina terve. Kyllä, mobiililla. 8. Ei juuri nimeä. Onko sulla joku ajatus? Eikö me tehdä joku yksityisaiheus jossain? Joo, katsellaan sitten vähän. Well, the trip has been awesome, and we are just now in the border and going to Norway. So now it's we changed the clock, so now it's 7 o'clock. Es ist wir sind ihr seid Nää on omistusjoukkojat. Ei, kun tää on 10 000. 10 000 vasta. Ei tarvitse paljon mitään lonkea niinku laittaa.
otetaan sitä tuloa. Ai omaan huoneeseen. Niin vaikka sohva yritetään.